Se kirja. Joo. Joo, siitä silleen tuosta vielä. Ai, tänne kauan tänne. Tänne päin. Tänne, okei. Okay. Sä tipuutit se vittu. Näistä mä saan kyllä se. Joo, kun siis se oikeesti. Itse asiassa toinen kättä laittaa ihan oikeesti kuntoon noitumasta syytettä. Joo, kun mä katson kuvaan tässä koko ajan. No kuva. Vittu, jos mä saan toisen kättä laittaa tää oli tyyli. Vittu, mä oikeesti haastan toi jättä vittu. Vittu tää vittu. Ei kun kato, tää menee suoraan nettiin. Vittu saatana. Ihminen ihan. Joo, mä oon tulossa. Joo, vittu, mä oon tulossa! Oikeesti nyt alkaa ärsyttää, kun siellä on lapsia, siellä on jotain vittu känkkänekkä paska. Täällä on oikeesti ollut yhdellä haava, mikä pitää saada kuntoon. Ota se, kieritä se siihen. No niin, tuohon, kun kieritä tuohon. Tähän. Joo. Ei kato, mä kuvaan tässä. Vaan koko ajan, että no vittu tajua, mitä mä teen ärsyttää. Joo, ja mä katson, kun se menee nettiin. Nyt voi jo lähteä. Nyt voi jo lähteä vittu ärsyttävä paskalla. Älä hoida kavereita kuntoon.com. Saatana, missä vitu ton pystyy tekemään? Kato. Niin. Miten tarvii 3 kaveria? No vittu tuohon. Tää menee suoraan nettiin. Joo, ei voi katso, kun mulla on tässä sellainen palovamma vittu. Vittu tuo jätkä välillä jos saa jotain vittu ihme oloja, meidän pitää vahtia sitä vittu tosta. Vittu, mulla on kohtoksia saatana sanottuna. No vittu, mä laitan sen sitten. Vaihto housut. Joo, se laitan sitten. Kaverilla oli sitten. Mulla on vaatteet, teillä voi näyttää aina puhtaat housut. Kato, kun kusee, tämä ei toimi. Otas mä muuten mennyt tuohon. Onko nyt kaikki hyvin? Ei toimi, vei rahaa. 50 senttiä vei. Se on tuolla silleen, että toi kahaa. Lähetään vittu, mä jaksan. Joo, selvä. Hyvä. Mä laitan nettiin tämä. Tää menee nettiin. Kato tuon takia mä kuvan niitä, niin ei pysty niinku hyökkäämään meidän kimppuun. Tässä sinne katso kamerassa, sen pitää oikein tämmönen pitää. Nyt mulla on olkapää ihan vitun paha. Hyvä, sä ostat tämän avulla. Mulla on olkapää ihan vitun. No niin sanoinkin, että vittu. Onneksi mä otin sen hermojutun. Vittu mitä niinkö aggressio. Mitä vittua kaverin vittu laitan tuonne lakiin. Nyt on semmonen itsetulampi olo ja on semmonen. Ihan hyvin se meni. Mä kuvasin niitä naamaa.